Shing! Shang! Pomo. Look behind you. Mä oon pallossa. Over Wait, here, Wayne. No, oh, over here. No, no. A little more. A bit more. A little to your left. No, your other left. Go back a bit. There we stop. Yes. There we go. All right. Ah, Polly Blank. We've been expecting you. I'll get right to the point. You've taken something of mine, and so I've taken something of yours. That's Mitä the overarching principle. They've taken some of your important directors, i.e. me, and it's imperative that you get me back in the right hands, i.e. my own. Improvise. I know you'd do well by me. Polly Blank, I challenge you to a game of sport. Game of sport! Should you prove victorious, I will free the director unharmed. As I won the dice roll backstage, I'll go first. I guarantee you, there won't be one hint of foul play. No foul play. A home run? I must be a bit off today. Your turn, Polly Blank. Please Pelkkää select tuuria. Your choice. I almost went with that one myself. Ei siinä mitään muuta. Pystyykö tässä oikeasti saamaan tätä niin kuin läpi? Oops. Ei ilmeisesti. The consequences are in your hands, Polly Blank. Joo, osan mä voinutkin poitia täällä. Olisiko sä voinut vetää yköisellä? En tiedä. Eikä sillä mitään peli. Noin. Sä pysäytit sen! Kun mä olisin halunnut tossa niinku putterin tai jonku... Mikä toi? Mikä? Ah, se oli joku chippi. Mikä se? Miks musta tuntuu, että tossa jotain kusetuksen so makuun? Surprised. No niin on minäkin. No niin. Jos mä tuohon vetäis ihan täpöllä, niin... Se ei mä sinne päinkään. Noniin. Tuo. Clip. Yeah! Kahdella hetkessä. Ja me. Ah, se oli kriketti. Mä oon katon, millä on halava kriketti. Mikä Luck appears to be on my side today. Hei! Pois. Luck is on my side. Fuck it. We're number one sports. Jaha. Jalkapallo. En mä saa potkassa mennä. Don't let it get you down, Polly Blank. Polly Blank. Hieman liikaa voima oli tossa lyönnys. There. We are just getting warmed up. Please follow me and let us begin the gauntlet. Joo, mennään ylös. Tällä ei mistään muuta. Avaa ovi. Ah, siin. Shouldn't you be golfing? Ei. Golfit on ohi. You may choose any golf cart you wish. No minkä sinä menisit ottaa sitä? Pinkki on pähä. Editor. Niin se oli. Se oli editor eikä mikään fucking mikään mä sanoin. Antaako näistä. Okei. Okay. Voitin. Mä oon paras. Tulee nyt, niin päässään johonkin. This next course will require some recreational coagulant.
colloquially known as sports gravy. I'll allow you the honors. This next course will require some recreational coagulants. What? Gravy King! Please grab a radio control and prepare for the gibleting of a lifetime. Bravo, just that. Gravy for it. You're fucking gone! Okay. Mä oon näissä hyvä. Mä oon hyvä kortin peleissä. Mä... What? Ei pitäis kehua, mutta... Here's a champion. Here's a master. Okei. Okay. Ei todellakaan. Mene. Lap 2. Tää on nyt vähän helppoa kyllä. Älä puhu vielä, koska se tapahtuu. Sä muka. Mä täällä otan maissinpaloja ja kanaa. Kana. Se on ihan mun vieressä, se on ihan mun sakiini. Et voita. Et fakissa voit. Et hitossa voit. Noni. Myötä häntä. Mä oon synnytty voittamaan. We are the champions. Yes. Se oli lähellä. Noni. You're not supposed to be able to win this. Mut niin sinne on the next course. Joo, mä tuun ihan juust. Mä katson ensin, mitä täällä on. Merry Christmas! I've never used one of these before. Okei. Okay. Sorry. Mä vein sun aaltos. Hei. Pääsinkö mä menettelen minnekin? Pitääkö mä mennä noita pitkin? Tosta varovasti noin. Noin. Perillä. Missä se fucking asu jotain? Suit up, Polly Blank. Tää on tää virtua poi. However, I must warn you. I'm quite the Matrix Maverick, or some like to call me, the Video Virtuoso. Joo. Tää onks tosi häirittävän näköistä, pakko myöntää. Oops. No one is superior to me. Noni. Ohili. Ja. Perhana! Noni! It's on, motherfucker! What? Perhana! Siinä sulle! I prefer to call this reverse winning. I really need to calibrate this thing. There's no way you should have been able to win that. Able if to you win. Would be so kind as to hand me my trophy. Do you want to give it a try? Okay. Hand me a trophy. Ole hyvä. Another trophy? For me? Yeah. Tota... Siis meidän pitää sen ego-boostin, niinkö? Totta kai. Siinä. 26. Ole you know hyvä! Accolades. Tikkaa. Katos mitä täällä on. Joo, totta kai tiara. Mestarusvyö. You should hop in. The water is perfect. I'm just parched. Joo, ja mitä olikin. Oh, siin. I don't deserve such an accolade. Kyllä, sä ansit sitten kaiken. God. Tiarakin, ole hyvä. Well, just this once. Just this once. Sitten me tarvitaan vielä jotakin. Yksi vielä. Millä me voidaan boostata ton kuspia ekoa? Onks täällä mitään muuta? Mä en näe ainakaan.
Just us the fuck. Yeah, hard. Nothing. Pamel? Mitä sillä tapahtuu? Onks tuolla terää tuolla pohjassa? Karate chop! Witness protection! Genocide! Mestels! Ole hyvä. Ah, it's so thick and creamy. That's creamy. Really delicious. Bloody Mary on the rocks. You are delicious. Okei. Toi oli aika synkkä. Mä sanoin, toi oli aika synkkä. Mutta... Kiitos. Mitä mä viian tuolle yhdelle? Siellä oli goatti! Mitäs täällä on? Ömpärospray. Coping memory bank. Se on musta kiva. Reboot brain cam. What? What are you, stupid? No. Siina! Siina sä löyt! Olehan you hyvä. You flatter me, Polly Blank. Is that a sewing needle? Yep. Here it is! Oh yeah. Save the director, save the director. Tietäkö mitä meidän pitää tehdä? Meidän pitää pelastaa direktori. We are high! We are so high. Yeah, we are definitely high. Lappi jo vähän tuosta. The director is ready for you. Thank you. Tuossa on joku lehti. Stockholm syndrome. Hei, tuo on se sama lehti, mikä oli siellä meidän toimistossa. Hei. Hi. Se olikin lasi. No voi hyvä. Elikkä joo. Se oli vissi siinä. Pamma. Seems they've got me suspended in some sort of a... whiskey. High quality whiskey. Polly Blank, please save me before I drink the whole thing. I have complete faith that you can do this, Polly Blank. Crookification. Free the director. Tuo muuttaa se rokotiri, sen mä tein. Free the director. Vielä tuot. Ei sitä kiinnosti. Dumb, but a croc's gotta do what a croc's gotta do. I mean, you might as well crawl in my mouth now, because it's only gonna end one way. No mennään sitten suu. Jame. Nyt me ollaan se suolistus. Ja tuo on ihan selvästi umpilisäkin. Written and directed by Luis Hernandez, Jess Brouse. Tiedätkö mitä? Tää on tän pelin loppu. Lopputekstit. Tänne todella tyylikkäästi, suolisto on pitki. Todennäköisesti te oottekin nähny joskus, jos joku muu on pelannut. Ja näin, mutta henkilökohtainen mielipide tästä pelistä. Hyvä, mielenkiintoinen, älytön. Tää oli hyvä mun mielestä, mä tykkäsin, ja tuo on ihan sellaista joku perää sun auka.
Mutta kaiken kaikkiaan tosi kekseliäs peli, mielenkiintoinen, hauska, älytön. Paljon viittauksia, joista mä en kyllä kaikista tiennyt, että mihinkä ne oli viittauksia ja niin pois. Mä toivottavasti työkin tykkäsitte tästä yhtä paljon kuin mä itse. Morning, Lane. I have some serious apologies. I've left this tape recording here in the event that I ever get transmogrified into a man-reptile hybrid and you need to escape the labyrinth that is my digestive system. I've provided some specially encoded missionol for just such an occasion. Don't take too many. Oh, and just a warning, I have a particularly violent immune system. Best of luck. Take one capsule every mission. Right. Also, please let my wife secretary if I eat her for food. Joo, ei kai siinä. Tää oli hyvä peli. Mä toivon, että työkin tykkäsitte. Jos tykkäsitte, tilatkaa, jakakaa, kommentoikaa ja niin poispäin. Mä oon kattanut taas seuraavassa kirjassa. Se on moro. Jolo! Paki! Aukee! Paki, nyt mennä! Nyt mennä eikä meinata. Hyvä. Pakku, mulla paljon tuosta. Paina, hyvä. Yes. Oh fuck, se on tossa takana. Mene. Vitsi, se on takana. Minä olen lähtenyt. Hey, come on. Hey, it's not a good idea.